Oletko kyllästynyt viilaamaan ja raspaamaan saadaksesi pehmeät ja kauniit jalat? Meillä on sinulle ratkaisu. Salve Quick kuorintasukat. Sukat sisältävät geeliä, jonka luonnolliset aktiiviset aineet poistavat kuivan kovan ihon yhdellä ainoalla käsittelyllä. Tee näin. Pese ja kuivaa jalat hyvin. Laita jalat sukkiin. Tarkista, että sukka on tiiviisti ihoa vasten ja kiinnitä mukana tulevalla teipillä. Voit laittaa sukkien päälle tavalliset sukat. Odota 90 minuuttia. Katso vaikka hyvä leffa tai tee muuta mukavaa. Huuhtele jalat suihkussa. Ensin ei tapahdu mitään. Odota 3–7 päivää ja kuollut iho alkaa irrota. 10–15 päivän jälkeen näet lopputuloksen. Nyt pääset nauttimaan silkin pehmeistä ja kauniista jaloista. Haluaisitko sinäkin silkin pehmeät jalat? Löydät Salve Quick kuorintasukat päivittäistavarakaupoista.